Eli tässä tekniikassa on myös huonoja puoli. Se väsyy sorvet ihan perkele. Mutta niin kuin paperimies tietää, että siinä vaiheessa kun käsistä loppuu voimaa, että otetaan koneet käyttöön, eikö näin? Sitä samaa voi soveltaa myös bassolla. Rockerit ja popparit kyselee kaikenlaisia kysymyksiä niissä biiseissä. Ei me kukaan koskaan vastaa. Ja tuossakin biisissä on se kysymys, mihin pitäisi vastata. Jos menet pois... Se yksi lähti pois. Ei tänäänkään se. Jos menet pois, mitä minulle jää? Asuntolainen ja polkupyörä. Minä vaan lapset ja auto. Jaha, hyvä. On todella vanha ammatti. Miten varmasti ollut biisiä olemassa. Pyövelikauppa mestaa ja... Niillä olisi voinut sopia tää Fröbelin valikoitten biisi. Olkapää perkki, aivan irti on taas. Hetki lyö! Viime hetki lyö tulta! Yläpuolella kaikuu loulu hönkelten! Jeesus tunnuton ukko metsoon! Se on hieno mielikuva suomen kielellä. Äijä huutaa mailla, taivaalla. Kyllä katso rakkautta. Rakkaus on suoraan tiedä. Matkan varrella virran, on vesi lämmin, joka läikehtii. Sama virtaus, taivas ja maa, on niin kaunis, riekas, onnellinen. Kaunis, riekas, onnellinen, olla onnellinen.